On aivan supersiistii saada teidät kaikki tänne näin. On ikävä. Siis silleen niinku, että on semmonen fiilis, että pörkele. Oikein vasen, ylös alas. Ching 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 ching. Tehdä weho. No niin. Wow. Hilesurffi alkaa. Jään päällä voi tehdä kaikkea hauskaa. Eli Secret Spotti tällä kertaa on surfiklubi Myllylampi. Kokeillaan kestääks tanko. Monet odottaa lisäinformaatiota siitä, mitä surfiklubilla tulee tapahtumaan tai millä kellonajoilla, millä vaatteilla, jne. Tässä lyhkänen briefi. Vipo, ota toppatakki. Ihan vaan vaikka varmuudeksi. Täällä ei oo mikään ihan superlämmin, vaikka Janinalla ei olekaan niitä vaatteita päällä. 17.30 Mikonkadun tilausbussilaituri. Fennian edessä, Rautatietorin välissä. 17.45 Munkkaan, Turun motarin päätyyn, Heseen. 18.00 Ikean Mäkki. Sen jälkeen vetästään linja-auto tänne näin surffiklubin pihaan. Otetaan vähän mehua siihen lämmikkeeksi. Sen jälkeen tullaan alakertaa hippaamaan. Katsotaan minkälaisia kurpiiloja keksitään ja vedetään hyvä setti kimpasta. Turun motarin päädys 3 kilometriä vasemmalle. Ai niin, viimeinen trikki. Meillä on trapetsibaari. Tuo oma trapetsi vielä silleen niin, että se ei ole naftaliinissa, että se on valmiina lähtöön. Ota trapetsi mukaan. Otetaan myötätuuli päälle. 17.30 Mikonkatu, 17.45 Munkan Hese, 18 Ikean Mäkki, sen jälkeen tänne. Mukava viiksikäs bussikuski. Tunnussana kirjekuori, jossa on 15 €. Musta naamiota ei ole olemassa. Silloin me nähdään oma mehupussi mukaan, lämmintä vaatetta mukaan. Myöhästyt bussista, tulee ongelmia, tulee kysymyksiä. 2 numeroa, paina mieleen. 0400 251 051. 0400 251 041. Me nähdään lauantai-iltana. Ja meillä on klegi ja surfikahvi Corona X. See you! Jos ei saada, niin sit nähdään silloin illalla. Då såg jag det som fick mig att förstå